Olen Jani Huhtala ja olen tradenomi. Olen valmistunut tammikuussa 2003 Satakunnan ammattikorkeakoulun liiketalouden Huittisten yksiköstä. Työskentelen tällä hetkellä Rauman kaupungin musiikkiopiston toimistosihteerinä ja työnkuvaani kuuluvat taloushallinto, henkilöstöhallinto, oppilashallinto, markkinointia ja mainontaa ja monenlaista toimistotehtävää. Niin mulla oli tarkoitus hakea opiskelemaan musiikkia, kanttoriksi siis, mutta en päässyt silloin sitten opiskelemaan ja sitten näin, että tuolla ammattikorkean puolella oli Huittisissa vapaita paikkoja tradenomiopintoihin ja sitten hain sinne ja pääsin. Ja sitten mun oli tarkoitus vuosi siellä olla ja sitten hakea uudestaan kanttoriopintoihin, mutta sitten tradenomiopinnot veivät niin kuin mennessään. Eli mä olen aina tykännyt matemaattisista aineista ja sitten se kirjanpito ja kaikki tämmöinen markkinointi ja tämmöinen niin alkoi kiinnostaa niin paljon, että päätin sitten suorittaa ne opinnot sitten loppuun. Olen käyttänyt tradenomien palveluista, tietenkin tradenomilehti tulee aina luettua läpi ja sitten sen lisäksi olen käyttänyt palkkaneuvontaa ja myös lakipalveluita työsuhteeseen ja sitten yksityisasioihin liittyen. Ja mun mielestä nämä palvelut on toiminut tosi hyvin ja niistä on ollut mulle kyllä hyötyä. Näistä lakipalveluista olen varmistanut tiettyjä asioita, esimerkiksi perintöasioihin liittyen. Ja sitten on ollut hyvä huomata, että on itse ollut niin kuin ihan oikealla jäljellä. Että tradenomiopinnoista on ollut sillä tavalla myös hyötyä, että huomaa, että on itsekin oppinut niitä asioita.